Spyro, Crypto on yhä elossa. Hän lukitsi meidät linnan ulkopuolelle, ja mikä pahinta, hän varasti superportin uuden voimakristalliin. Spyro, tilanne on nyt sellainen, että voin opettaa sinulle enää yhden jutun. Ja kuten kaikki parhaat jutut, tämäkin maksaa. Tällaisina aikoina ei kannata heittäytyä kitupiikiksi, Spyro. Mutta eipä hätää, minä odotan täällä. Jaha, Spyro. Pääpusku on hyvin yksinkertainen liike. Sinun tarvitsee vain hypätä ja painaa toimintaa. On sentään lohduttavaa, että sinulla on noin paljon kuulia. Tämä huipputekninen porttini vie sinut pilvitemppeleihin. Kokeilla vauhtirataa vielä kerran, Spyro. Ei se niin kovin kallista ole. Okei, tule sitten takaisin, kun haluat vähän kilpailla. Haluatko? Teit viisaan valinnan. Noin nopea lohikäärme voittaa rahansa takaisin tuossa tuokiossa.
olet näköjään oppinut kuulien arvon, Spyro. Tämän herkän portin pitäisi toimia täydellisesti vaikuttavan kuulakokoelmasi avulla. Spyro, nyt kun sinulla on kuulat, Riptoon tappio on vain hetken kysymys. Eikö niin? No, onnea matkaan. Hän on tämän oven takana. Moi, pätkä! Ehkä minä voin auttaa! Mitä? Sinäkö taas? Jep. Jos haluat testata tuota voimakristallia, voit kokeilla sitä minun. Lupaan pysyä paikoillani. Hyvä idea. Sinetöit juuri kohtalosi, lohikäärme! Haluamme auttaa sinua voittamaan Riptoon. Elauralla on tehostin energiaa keräämissäsi kuulissa. Hunter heittää täyteen latautuneet kuulat sinulle. Professori tekee parhaillaan kokeita uusilla tehostin energian muodoilla, joten pian saat kykyjä, joita kukaan ei ole ennen nähnyt. Hey!
Emme ikinä voi kiittää sinua tarpeeksi, Spyro. Haluat varmaan jo lähteä. Joo. Minua kaivataan lohikäärmen maailmoissa, enkä ole ehtinyt vieläkään lomailla. Olen entistä enemmän loman tarpeessa. Moneybags haluaa antaa sinulle jotakin ennen kuin lähdet. En todellakaan halua. Hunter? Spyro, Moneybags on pahoillaan siitä, että pisti sinut maksamaan niin paljon kuin kiersit Avalaria. Haluamme antaa jalokivet sinulle palkkioksi avustasi. Wow, kiitos! Voitko ottaa ne, Sparks? Kirjoitan vain uudet koordinaatit ja... Noin! Spyro, nyt pääset lohikäärmen rannoille. Hei, mitä jos tulisitte mukaani? Loma tekisi hyvää teillekin. Valitettavasti emme ehdi, Spyro. Ripto on poissa, mutta hän aiheutti paljon tuhoa lyhyen vierailunsa aikana. Siivottavaan viikkokausiksi. Mutta muista, että voit tulla käymään Avalarissa lohikäärmen rantojen kautta milloin vain. No, selvä. Tule, Sparks. Meidän on pistettävä vauhtia lomailuun. Yeah. Tervetuloa lohikäärmen rannoille! Valitettavasti voin päästää sinut pieneen puistoomme vasta, kun löydät lisää Avalariin kätkettyjä jalokiviä ja kuulia. Onnea etsintään!
Miss Pyro! Sinulla on superlentotehostin päällä. Nyt voit sytyttää tämän luolan jalokivilamput. Kun autoit minua sytyttämään lamput. Hetken jo pelkäsin, että joudumme perumaan illan pesäpalloottelun. Ota tämä. Joku laittoi tämän kuulan pesäpallojen sekaan.
Hei nuorukainen, näiden tikkaiden huipulla on kokki, joka haluaa tehdä keittoa konnavauvoista. Ehkäpä voisit kiivetä ylös estämään sen. Ystävistäsi syntyy makoisaa keittoa. Jos vain saan heidät kiinni, voit yrittää pelastaa heidät, mutta minulla on kaamea nälkä. Okei, pelastit muutaman konnan, mutta niitähän riittää. Ota tämä kuula ja häivy. Jos tulet yhtään lähemmäs pataa, rimputan taas kelloani. Imputti, pelastit kaikki konnat rannalta. Ota tämä. Aioin ostaa sillä perunoita, mutta en tarvitse sitä enää. Kiitos, kun vapautit minut. Kivien vankeina on vielä muutama satyyri. Thank you.
Ihana olla vapaa! Nyt on enää yksi satyyri pelastettavana. Lohikäärme, ehkäpä voit auttaa. Ystäväni on lukittu tähän huoneeseen ja avain on hukassa. Tiedätkö, miten vaikea on löytää lukkoseppä tähän aikaan yöstä? Nyt kun olet pelastanut kaikki Murtomäen satyyrit, voisit tutkia temppeliä. Olen tehnyt kokeita uudella taikajuomalla. Haluaisin kokeilla sitä, mutta maanmuokkaajat ovat vaikeuttaneet ulos lähtemistä. Voisitko ystävällisesti saattaa minua? Hyvä on. Minä odotan täällä. Mutta Hunter kyllä suuttuu minulle, jos en vie tätä taikajuomaa pian. Saatatko minua? Hienoa. Pidät vain maanmuokkaajat loitolla, niin vien taikajuoman Hunterille. Saatatko minut noiden... Thank you.
Kylläpä tuntuu hyvältä jaloissa. Pitäisitkö tätä puolestani? Kun nyt kerran olet täällä, niin auttaisitko minua nujertamaan nämä kovapäiset maanmuokkaajat? Selvä! Kun ammun maanmuokkaajaa nuolella, sinun pitää puskea sitä päälläsi ennen kuin se nousee ylös. Muista, pääpusku tehdään hyppäämällä ja painamalla toimintaa. Me olemme loistotiimi. Aion antaa tämän alkemistille, mutta olen nyt juuri vähän näreissäni hänelle.
murrettua tuon oven puolestani. Luulin jääväni tänne ikiajoiksi. Löysin täältä tämän hienon kuulan. Ota sinä se. Jos ryntä...
Kiitos, kun autoit minut suuren mat... Spyro, kolme varasta vei meidän maagiset messinkilamppumme. Hae ne takaisin ennen kuin ne viedään pois täältä varjoisalta keitaalta. Jäivät kiveen jumiin. He vajoavat, jos et vapauta heitä. Puske kiviä päälläsi hyppäämällä ja painamalla toimintaa. Seuraa minua ja muista, pääpusku tehdään hyppäämällä ja painamalla toimintaa. Minulla on vain tämä löytämäni juttu. Ainakaan se ei ole kivi. Kolme taikalampua takaisin. Ota tämä kuula. Joku Keiju jätti sen minulle, mutta se ei kiillä kunnolla.
Sillä lailla, Spyro. Oletko valmis kokeilemaan lentokonettani? Korjasin sen juuri, eikä sen enää pitäisi pudota. Minäpä kerron, mitä sinun pitää tehdä. Ohjaan lentokonetta kauko-ohjauksella, joten voit keskittyä osumaan maalitauluihin konekiväärillä. Tähtää aseella ja ammu painamalla hyökkäystä. Osuit kaikkiin maalitauluihin. Johtui varmaan siitä, että sinulla oli apuna taitava pilotti. Asiat eivät ole olleet ennallaan taikalähteemme kuivuttua. Auttaisi kovasti, jos selvittäisit, mikä paha voima aiheutti tämän katastrofin.
kivaa, kun tulit, Spyro. Minusta ei ole mihinkään ilman kynääni, ja olen näköjään hukannut sen. Minulla on tämä ylimääräinen muna. Vaihdatko sen kynääni? Taisin nukahtaa hetkeksi. Jumpe! Annoin lähteen näköjään mennä pois päältä. Ota tämä kuula ja... ethän mainitse pikkunokosiani Hytrarille.
Tästä saat toisen munan. Et voi... Nähdi. Nyt voin jatkaa universumin iän laskemista. Ota tämä kuulaja, pidä siitä hyvää huolta. Elora uskoo, että minä vain hukkaisin sen. Ystäväiseni, joukkokeljuja varkaita vei sytytystulpat ja jäin tänne jumiin. Haen 4 tulppaani takaisin. Thank you.
Juu, se pelittää taas. Ota tämä nuori lohikärme, ystäväni. Se on museolaatua, mutta ansaitset sen.